On ollut vähän kaikenlaista hommaa, että on vähän tullut ajaa, vähän GP3 tullut ajeltua ja treenailtu aika paljon, mutta nyt ollaan ollaan taas takana F3-sarjassa, että nyt vaan vaaditaan täydellisyyttä ja todella hyvää työtä tätä viikonloppua varten, että saadaan sitten se hyvä tulos sieltä. Startteja on vielä jäljellä, mutta niin kuin sanoin, että nyt vaan koetetaan saada sitä maksimaalista tulosta, että tehdään hyvää työtä koko ajan. Ja ainakin mitä nyt on viime kisoista hyvää pohjaa ja hyvää mieltä, koettaa vaan jatkaa sitä samaa hyvää työntekemistä. Että se on tuonut hyvää tahtoa ja voiton tahtoa siihen lisää koko ajan. Että kyllä todella hyvillä mielillä oltaan. Nyt oli just testit toissa viikonloppuun tuolla Ossusleibenissä omalla radalla, niin käytiin siellä vähän testailla ja sieltä pääsi autoon takaisin heti tosi hyvin GP3 jälkeen, ettei ollut mitään ongelmia, mutta kyllä mä veikkaan, että tosi hyvin mielellä lähdetään huomenna vetää sitten vapaassa harjoituksissa aikaus. Koitetaan siitä saada täydellinen tulos, että on sitten kisoissa helpompi vähän lähteä, ettei tarvitse hirveästi ohitella siellä, että se on vähän huono niille, näillekin renkaille. Se on se pääasia, se aika ja huomenna. Me ollaan saatu autoa tosi paljon paremmaksi. Meillä oli tuon viime testin tarkoitus, että kokeillaan radikaalisti noita automuutoksia, että mennään ihan ääripäästä ääripäähän. Että saatiin sit muokattua sitä autoa semmoisessa, mikä se pitää ollakin. Että, pitää olla siihen tyytyväinen, että tiimi on muokannut pieniä osaparannuksia siellä ja saadaan toivottavasti toimii tällä radalla hyvin. Että sitä ei koskaan tiedä, joissain radoilla toimii eri lailla. Ja sen näkee sitten, että kyllä mä uskon, että tämä on vähän saman tavan kuin viime rata, että toimii varmasti hyvin.